Kun Muumipeikko Muumitalon myy ja Muumipappa kohta saa, silloin seksi kutsukoon asukkaat. Pääset mukaan. On pakko saada haasteen. Perkele! Oh! Mikä tämä on? Täällähän on! Oh my god! Aarre! Kaatopaikka! Vatteja. Panemme, katsokaa, tässä esineessä näkyy esine. Tämä on todellakin maljakko. Onko se esine? Minä olen nähnyt jossain kyllä tuon kuvion. Et taatusti ole. Oletko ihan varma? Nyt minä tiedän. Saamme selville, onko Sirpale, jos palaamme menneisyyteen. Tulemme näkemään teekuppeja. Aiotko lähteä menneisiin aikoihin? Sano. Oi, minun täytyy tehdä teille voileipiä mukaan. Kultaseni, tästä ei tule mitään. Minun korvani paristot ovat paristot. Niin varmaan. Hyvästi muumit! Mitä todennäköisimmin aavikko. Aavikko. Niin, kyllä. Se oli kangas. Myyjää tänne myyjän kanssa. Hei, katsokaapa tuonne! Nyt minä melkein yletyn. Nyt mä melkein yletyn. Ei kai teihin sattunut. Ei kai kummemmin. Oi isä, Kiviä ei kylläkään näy. aavikko liikkuu. Jaa. Se on ihmeellistä. Ja... Se... Häs. Mitä?